Eli tosiaan tänään aiheena on tällainen kysymys siitä, että voiko saavutettava palvelu olla käytettävyydeltään huono. Tekisi mieli vastata tuohon heti saman tien, mutta tämä on oikeastaan sellainen, joka ehkä vaatii vähän pohjustusta, että mitä oikeastaan tarkoitetaan, kun puhutaan saavutettavasta palvelusta, tai mitä käytettävyys on ja mitä eri palvelut voi olla käytettävyyden suhteen, ja toisaalta sitten, miten nämä kaksi asiaa suhteutuu toisiinsa, että voiko tosiaan sellainen palvelu, jonka voi sanoa olevan saavutettava, voiko siinä kuitenkin olla käytettävyyden suhteen sitten jonkinlaisia puutteita tai toisinpäin. Ja tosiaan niin kuin tuossa esittelyssäkin sanottiin, niin mun nimi on Timo Övermark, mä oon Eficodella nyt ollut muutaman vuoden hommissa, mutta alalta sinänsä on pitkä kokemus ja on itsekin ollut suunnittelijana ja toteuttamassa verkkosivustoja ja sovelluksia ja muita. Ja sitä kautta sitten olen kyllä jo pidempään miettinyt näitä asioita, ja tämä on oikeastaan yksi mun lempiaiheista miettiä sitä, että mitä saavutettavuus ja käytettävyys oikeastaan tarkoittaa ja mikä on niiden ero. Ja sen takia ajattelinkin aloittaa tässä heti hämmentämällä soppaa niin, että asiat ei olisi liian selkeitä, niin ensin siitä, että mitä käytettävyys ja saavutettavuus oikeastaan on. Ja se nyt on varmaan, olettaisin, että kun tänne seminaariin olette tullut, niin monille on sinänsä selvää, että mitä nämä käsitteet tarkoittaa. Eli käytettävyys tarkoittaa sitä, että miten helppokäyttöinen tai miten hyvä laadultaan, miten sujuvaa käyttö on, miten hyvä joku tietty sovellus tai sivusto tai tuote on. Ja sitten toisaalta saavutettavuus tarkoittaa sitä, että miten hyvin joku tuote tai palvelu sopii sellaisten henkilöiden käyttöön, joilla on jonkinlaisia toimintarajoitteita. Ja sitten toisaalta tiedetään käytännön työstä, että käytettävyys ja saavutettavuus osittain liittyy samoihin asioihin. Mutta sitä toisaalta vähän riippuu siitä, että mistä puhutaan ja keneltä kysyy, että onko tämä suhde niin, että on erikseen käytettävyys, on erikseen saavutettavuus ja sitten on joku sellainen harmaa alue siinä keskellä. Vai sitten onko niin, että oikeastaan saavutettavuus on osa käytettävyyttä. Eli kaikki saavutettavuusasiat oikeastaan on käytettävyyteen liittyviä asioita. Tai sitten voisi se miten toisinpäinkin. Eli toisaalta käytettävyys on osa saavutettavuutta, että käytettävyys yleensä mielletään, että ne on niitä kaikkia käyttäjiä koskevia asioita tai sellaisia NS-normaalikäyttäjiä koskevia asioita. Ja sitten taas saavutettavuus koskee niiden lisäksi laajempaa ryhmää silloin, kun ajatellaan mahdollisimman laajasti kyvyltään erilaisia ihmisiä, niin niinpä ajateltuna oikeastaan käytettävyys olisi osa saavutettavuutta. Mutta joka tapauksessa ne liittyy läheisesti toisiinsa ja riippuu ihan siitä, että mistä näkökulmasta lähestytään, niin miten paljon niissä oikeastaan on samaa. Ja se nyt sinänsä ei välttämättä edes ole kauhean olennaista, että miten ne menee päällekkäin, mutta pohjustuksena tähän pohdintaan, että voiko niissä olla jotakin ristiriitaa, että onko saavutettavuus ja käytettävyys huono, niin käydään läpi vähän näitä käsitteitä tarkemmin. Eli käytettävyys oikeastaan pohjimmiltaan tarkoittaa sitä, että miten hyvin joku tuote tai palvelu soveltuu siihen tarkoitukseen, mihin se on suunniteltu tai mihin sitä on ajateltu, että sitä käytettäisiin. Eli yleensä kun mitataan käytettävyyttä, niin keskitytään tuloksellisuuteen, tehokkuuteen ja tyytyväisyyteen. Eli siihen, että miten hyvin sillä tuotteella tai siinä palvelussa saa aikaan ne asiat, mitä on tarkoitus tehdä. Eli miten hyvin pystyykö esimerkiksi ostamaan uuden tietokoneen. Ja sitten toisaalta tuloksellisuuteen liittyy sekin, että miten täydellisesti pystyy ne tekemään. Että pystyin ostamaan tietokoneen, mutta en pystynyt ostamaan näppäimistöä ja hiirtä siihen lisäksi esimerkiksi. Ja sitten tehokkuus liittyy siihen, että miten sujuvaa se käyttö on ja miten paljon joutuu käyttämään resursseja sen tavoitteen saavuttamiseen. Eli yleensä mitataan aikaa, mutta se voi tarkoittaa myös ihan sitä sellaista
ajatteluenergiaa, mitä siihen joutuu käyttämään, tai kuinka paljon, miltä se tuntuu sen käyttäminen, että miten iso työkuorma se sitten on, miten iso vaiva sen käyttäminen, ja miten paljon joutuu päättelemään siinä käyttämisen aikana, pähkäilemään, että mitenkäs tämä nyt toimii. Ja sitten toisaalta tyytyväisyys on mittari sille, että miltä sitten tuntuu sen tehtävän suorittamisen jälkeen, että tavoitteena on, että ei ihan hirveästi harmittaisi sen käyttökokemuksen jälkeen. Käyttämisen ei tarvitse olla mitenkään erityisen miellyttävää tai mukavaa, mutta pääasia on, että se ei ainakaan sinne negatiivisen puolelle menisi käytön jälkeen. Ja sitten toisaalta, vaikka nämä kaksi käsitettä on sukulaisia toisilleen, niin saavutettavuuden osiksi yleensä mielletään nämä verkkosisällön saavutettavuusohjeiden periaatteet. Eli se, että sisältö on havaittavaa, että sisällön ylipäänsä saa sillä omalle tavalleen sopivalla tavalla. Eli verkkosivut yleensä perustuu aika pitkälle visuaalisuuteen, mutta sitten jos näkökyky on rajoittunut, niin sitten pitäisi olla joku muukin tapa, miten sisältöä pystyy verkosta saamaan tai tietoa saamaan. Ja sitten hallittavuus liittyy siihen, että miten sisältöä pystyy käyttämään erilaisilla käyttötavoilla, hiirellä, näppäimistöllä, kosketusnäytöllä tai sitten erilaisilla apuvälineillä. Ymmärrettävyys on aika yksiselitteistä, eli liittyy siihen, että sisältö pitäisi olla ymmärrettävää, kirjoitettu sellaisella kielellä, mitä käyttäjät ymmärtää. Ja toisaalta myös käyttö pitäisi olla ymmärrettävää ja helppo oppia niin, että sen käytön aikana ei tule mitään yllätyksiä vastaan tai mitään hämmentäviä tilanteita. Ja sitten neljäntenä periaatteena toimintavarmuus liittyy ihan vaan siihen, että se tuote tai palvelu toimii erilaisilla päätelaitteilla, eli tietokoneilla, tableteilla ja erilaisilla ohjainlaitteilla, plus sitten tietysti erilaisilla apuvälineillä, niin kuin ruudunlukijoilla ja näytön suurennustyökaluilla ja puheohjauksilla ja niin poispäin. Ja nämä käsitteet liittyy toisiinsa myös ihan määrittelyjenkin tasolla. Eli nämä määritelmät, mitä mä olen tähän ottanut, nämä on tuolta ISO-standardista. Eli käytettävyys on mittari sille, miten hyvin tietyt käyttäjät pystyy tietyssä tilanteessa käyttämään sitä tuotetta tai palvelua niin, että ne tulokset saavutetaan tuloksellisesti, tehokkaasti ja tyytyväisenä. Ja sitten toisaalta saavutettavuus määritellään täällä ISO-standardissa ihan jopa käytettävyyden kautta. Eli saavutettavuus tarkoittaa käytettävyyttä silloin, kun ajatellaan mahdollisimman laajaa kohderyhmää, mahdollisimman laajaa joukkoa kyvyltään erilaisia ihmisiä. Eli silloin, jos on jotain toimintarajoitteita, niin silloin se on silti käytettävyyttä näille henkilöille. Eli ne ei määritelmällisestikään ole mitenkään erilaisia asioita. Ja ehkä sitten, jos miettii tätä käytettävyyden määritelmääkin ja laajentaa sitä vähän, niin kyllähän se, että jos mietitään määrättyjä käyttäjiä, niin jos ajatellaan, että siihen kohderyhmään kuuluu kyvyltään erilaisia ihmisiä, niin silloin ne täytyisi huomioida myös tässä käytettävyydessä. Käyttötilanteeseen ajatellaan yleensä, että siihen liittyy se ympäristö, missä sitä tuotetta tai palvelua käytetään, mutta myös ne laitteet, mitä käytetään. Eli sitten jos on käytössä vaikka apuvälineitä tai muuta, tai sitten toisaalta jos ympäristössä on jotakin häiritseviä asioita, että ei vaikka kuule sitä palvelun tai laitteen ääntä ja niin poispäin. Ne liittyy myös käytettävyyteen. Mutta tavoite on kaikilla sama. Eli esimerkiksi verkkokaupassa pitäisi pystyä selaamaan niitä tuotteita ja ostamaan niitä. Ja sitten jos miettii ihan käytännön kautta, että onko käytettävyys ja saavutettavuus oikeastaan samoja asioita vai eri asioita? Monesti ne halutaan pitää erillään, koska ne menetelmät, mitä käytetään saavutettavuusasioiden tai saavutettavuusongelmien ennaltaehkäisyyn, on vähän erilaisia, mitä sitten käytetään käytettävyyden parantamiseen. Mutta sitten jos miettii ihan käyttäjän näkökulmasta, niin sitten onko käytettävyys vai saavutettavuusongelma esimerkiksi se, että jos
palvelussa on linkkejä ja ne linkkitekstit on vähän epäselviä, että niistä ei oikein pysty päättelemään, mitä sitä linkkiä klikkaamalla tapahtuu. Onko se käytettävyys- vai saavutettavuusongelma? Toisaalta se ehkä koskee kaikkia käyttäjiä, sekä apuvälinekäyttäjiä että ihan ketä tahansa, niin silloin se voisi olla ehkä tällainen käytettävyysongelma, että se koskee yleisesti kaikkia. Mutta toisaalta sitten se epäselvä linkkiteksti voi jollekin käyttäjälle olla isompi ongelma kuin toisille. Samalla lailla, jos vaikka se sivuston rakenne on epäselvä, käytettävyyttä vai saavutettavuutta. Jos joku infografiikka on vaikea ymmärtää, sekin voisi ajatella, että se on ihan kaikkiin käyttäjiin liittyvä asia. Mutta sitten jos se liittyykin se ongelma vaikka siihen, että siellä on käytetty värejä sillä lailla, että vaikka sellainen henkilö, jolla on värisokeutta, niin ei pysty erottamaan tiettyjä värejä toisistaan, niin silloin se ehkä onkin saavutettavuutta, jos se liittyy vain johonkin tiettyyn käyttäjäryhmään ja liittyy nimenomaan johonkin tietynlaiseen toimintarajoitteeseen. Mutta toisaalta sitten se voi ehkä laajemmin jossain tietyissä olosuhteessa koskea taas kaikkia käyttäjiä. Jos on jotain animaatioita, jotka pyörii siellä taustalla koko ajan ja häiritsee, voi olla muuta monenlaista erilaisia yhteensopivuusongelmia vaikka älypuhelinten tai tietynlaisten hiirinäppäimistö muiden laitteiden kanssa, puheohjauksen kanssa ei vaikka toimi. Eli nämä menee kyllä varsinkin käytännön kautta, jos miettii näiden käytännön ongelmien kautta, ne menee päällekkäin. Ja siinä oikeastaan ehkä erottavana tekijänä voi miettiä, jos niitä haluaisi jakaa erikseen käytettävyys- ja saavutettavuusongelmia, olisi se, että koskeeko se sellaisia henkilöitä, joilla on toimintarajoite, ja johtuuko se nimenomaan siitä toimintarajoitteesta, vai olisiko se sitten yleisempi ongelma. Ja silloin varsinkin, kun mietitään saavutettavuutta sellaisille henkilöille, joilla on jonkinlainen kognitiivinen toimintarajoite, niin silloin käytettävyys on oikeastaan aika lailla yksi yhteen saavutettavuutta, tai ehkä niin päin, että hyvä käytettävyys on ihan edellytys sille, että se palvelu voi ajatella olevan saavutettava ja voi ajatella, että se sopii sellaisille käyttäjille, joilla on toimintarajoitteita kognitiivisella puolella, eli liittyen johonkin kognitiivisiin prosesseihin. Ja mä laitoin tähän dialle ihan vertailun vuoksi vähän toisesta asiayhteydestä, mitä on yleensä ajateltu, että on käytettävyyden osa-alueita, havaittavuus, tunnistettavuus, tehokkuus, muistettavuus, opittavuus, ymmärrettävyys, niin ne oikeastaan kaikki liittyy kognitiivisiin prosesseihin. Ja toisaalta käytettävyyden parantaminenkin tähtää siihen, että palvelu aiheuttaisi mahdollisimman vähän kognitiivista kuormaa, eli että ei tarvisi hirveästi käyttää resursseja sen palvelun rakenteen pähkäilyyn esimerkiksi, tai siihen, että jos on hankalasti kirjoitettua sisältöä, niin sitten sitä pitäisi lähteä miettimään vielä, että mitähän tässä nyt tarkoitetaan, vaan että se käyttö olisi niin vaivotonta, että koko asiaa ei tarvitse miettiä ollenkaan. Mutta tosiaan sellaiselle käyttäjälle, jolla on kognitiivisia rajoitteita, niin silloin nimenomaan huono käytettävyys saattaa aiheuttaa saavutettavuusongelmia. Ja ne on saavutettavuusongelmia sen takia, että ne koskee jotain tiettyä käyttäjäryhmää enemmän kuin sitten yleisesti kaikkia. Vaikka ne ongelmat periaatteessa, ne epäselvät linkkitekstit tai epäselvä rakenne olisi sellaisia, jotka koskee kaikkia, niin sitten osa käyttäjistä ehkä pystyy päättelemällä kuitenkin pääsemään yli siitä huonon käytettävyyden ongelmasta, mutta sitten jos on kognitiivinen toimintarajoite, niin sitten se on niin paljon hankalampaa, että se saattaa ihan estää käytön kokonaan, tai sitten yleensä palvelu jää käyttämättä, jos se on liian hankalaksi koetaan sen käyttö. Sitten toiseen asiaan, mikä liittyy tämän esityksen kysymykseen, että siinä oli sanottu, että voiko saavutettava palvelu olla käytettävyydeltään huono. Niin mitä se oikeastaan tarkoittaa, että joku palvelu on saavutettava? Koska saavutettavuus aika monesti, itsekin töissäni sorrun välillä siihen, että kysytään vaikka kollegoilta, että onko tämä ominaisuus saavutettava vai ei. Mutta kun saavutettavuutta on niin monenlaista, toisaalta jossakin palveluissa on niin heikko saavutettavuus, että jotakin ominaisuuksia ei pysty käyttämään ollenkaan.
Eli silloin voisi ajatella, että se on heikko saavutettavuus. Mutta tuskin mikään palvelu kuitenkaan on sellainen, että sitä ei pysty ollenkaan kukaan käyttämään. Eli voi olla, että siellä on jotakin pielessä, mutta jotakin toimii. Sitten yleensä, jos noudatetaan tätä vaatimaa tasoa, eli noudatetaan verkkosisällön saavutettavuusohjeita, niin silloin, niin kuin tuossa aamupäivälläkin Sofian esityksessä kävi ilmi, että silloin yleensä kaikkien ominaisuuksien käyttö on mahdollista, jos WCAG-kriteereitä noudatetaan. Ja se on se sellainen minimitaso oikeastaan saavutettavuudessakin. Mutta se ei vielä takaa sitä, että saavutettavuus olisi hyvä tai että se palvelu olisi miellyttävä käyttää kaikille käyttäjille. Toisaalta ihan kenelle tahansa, joka käyttää tavallisia laitteita, ja sitten toisaalta, jos vaikka käyttää apuvälineillä verkkopalveluita tai jos on muita toimintarajoitteita, jotka vaikuttavat verkkopalvelujen käyttöön. Niin tässäkin on vähän eri tasoja, mikä näistä tarkoittaa, että on saavutettava palvelu. Eli yleensä kannattaa ehkä mieluummin puhua siitä, että onko saavutettavuudeltaan hyvä, tai sitten viitata siihen, että vaaditaanko jotakin tiettyä tasoa, esimerkiksi sitä WCAG 2A-tasoa. Ja laissa oikeastaan vaaditaankin verkkokaupoille, ja nyt laajenee vaatimukset muillekin aloille, niin yleensä vaaditaan sitä, että noudatetaan verkkosisällön saavutettavuusohjeita. Ja ne on aika teknisiä kriteereitä ja aika yksityiskohtaisia vaatimuksia, mutta niillä tosiaan pääsee ainakin siihen asti, että ominaisuuksia pystyy käyttämään. Eli toisaalta käytettävyyden suhteen päästään siihen, että se tuloksellisuus ainakin täyttyy kaikilla käyttäjillä, mutta sitten välttämättä muuten käytettävyyden mittareilla se palvelu ei automaattisesti ole kovin hyvä. Toisaalta sitten laissa vaaditaan myös viranomaisia kiinnittämään huomiota ihan helppokäyttöisyyteen, eli tavallaan käytettävyys täytyisi huomioida joka tapauksessa. Ja sitten kaupallisten toimijoiden puolella se on ihan fiksuakin huomioida käytettävyyttä vähän paremmin, koska siitä sitten tulee kilpailuetu ja tietysti asiakkaat käyttää niitä palveluita, jotka tuntuu miellyttävältä ja sujuvalta käyttää. Minulla on tässä muutamia tutkimustuloksia, mitä on käytettävyyden ja saavutettavuuden suhteesta tutkimuksissa selvinnyt. Eli yleensä tosiaan tämä, että noudatetaan näitä verkkosisällön saavutettavuusohjeita, niin se yleensä takaa sen, että kaikista vakavimmat saavutettavuusongelmat ja käytön esteet korjaantuu sieltä palvelusta. Eli se kannattaa ainakin ottaa minimitasoksi, että noudatetaan näitä saavutettavuusohjeita. Ja toisaalta nyt kun lakikin alkaa sitä vaatimaan, niin se on ihan itsestään selvä lähtökohta. Mutta tutkimuksissa on selvinnyt myös se, että näiden vaatimusten noudattaminen ei korjaa käytettävyysongelmia. Ja ne on oikeastaan silloin, kun näitä saavutettavuusohjeita on luotu, niin silloin on ihan otettu perusperiaatteeksikin se, että sellainen ongelma, joka koskee kaikkia käyttäjiä, ei voi olla saavutettavuusongelma, vaan saavutettavuusongelmat on sellaisia, jotka koskee vain henkilöitä, joilla on toimintarajoitteita tai joku pysyvä vamma tai rajoite. Mutta sitten siinä samalla oikeastaan, koska käytettävyyteen liittyvät asiat on jätetty pois niistä vaatimuksista, niin siinä samalla on sitten jätetty pois myös kaikki kognitiivisiin rajoitteisiin liittyvät käyttäjät. Eli ihan kenelle tahansa, vaikka olisi pysyvä toimintarajoite, niin näiden kriteerien noudattaminen korjaa yleensä noin puolet heidän kohtaamistaan käytettävyysongelmista. Mutta sitten muille vammaryhmille se prosentti on oikeastaan vielä pienempi. Eli tosiaan nämä korjaa ne kaikista vakavimmat ongelmat, mutta sitten sen lisäksi on hyvä huomioida käytettävyyttä. Toisaalta sitten saavutettavuuden huomioiminen parantaa käytettävyyttä myös tutkimusten perusteella. Eli silloin kun noudatetaan näitä vaatimuksia, niin silloin se palvelu siitä tulee käyttäjien mielestä miellyttävämpi. Se toimii paremmin yhteen erilaisten laitteiden kanssa, toimii älypuhelimilla ja niin poispäin. Ja sitten se on yleisestikin koetaan miellyttävämmäksi ja paremmaksi verrattuna sitten sellaiseen palveluun, joka ei täytä vaatimuksia.
Mutta sitten siihen kysymykseen, että voiko saavutettava palvelu olla käytettävyydeltään huono? Oikeastaan riippuu vähän, miten tämän ajattelee, että mikä se on se saavutettava palvelu. Jos ajatellaan laajasti kaikkia käyttäjäryhmiä, niin totta kai pitäisi huomioida myös henkilöt, joilla on kognitiivisia toimintarajoitteita, jolloin käytettävyyteen pitäisi kiinnittää huomiota. Ja silloin oikeastaan ainakin omasta mielestä voisi sanoa palvelua saavutettavaksi vasta, jos sen käytettävyys on myös hyvä. Mutta periaatteessa, jos menee ihan sen lain vaatiman minimin pohjalta, että kaikki ne vakavimmat ongelmat korjataan ja noudatetaan verkkosisällön saavutettavuusohjeita, niin se ei vielä takaa sitä, että käytettävyys olisi myös hyvä. Mutta yleensä ne kuitenkin kulkee enemmän tai vähemmän käsi kädessä. No entä sitten, jos tämän kysymyksen kääntää toisinpäin, voiko käytettävyydeltään huono palvelu olla saavutettava? Huono käytettävyys ainakin tosiaan, koska se on tärkeää henkilöille, joilla on kognitiivisia rajoitteita, niin silloin se tarkoittaa, että palvelu ei ole heille saavutettava. Mutta toisaalta sitten mekin ollaan käytännön työssä paljon huomattu sitä, että jos palvelun käytettävyys on huono tai jos palvelu on jotenkin monimutkainen tai turhan monimutkaisesti toteutettu tietyt ominaisuudet, niin silloin sitä on myös aika vaikea tehdä saavutettavaksi niillä keinoilla, mitä on käytettävissä teknisesti. Eli jos siellä käytetään vaikka monimutkaisia valikkorakenteita tai monimutkaisia elementtejä tai ylipäänsä se palvelun käyttölogiikka on hankala, niin silloin siitä on vaikeampi tehdä saavutettava sillä lailla, että se noudattaisi edes näitä lain minimivaatimuksia. Ja toisaalta sitten, jos palvelu on käytettävyydeltään hyvä, voisiko se olla kuitenkin saavutettavuudeltaan huono, niin kyllä sekin on mahdollista. Ja sellaisia toisaalta välillä aina tulee vastaan, jos näitä teknisiä saavutettavuuskriteerejä ei tunne, niin voi olla, että sinne jää jotain korjattavaa ja apuvälineillä erityisesti ei välttämättä kaikki toimi. Mutta silloin se toimii kuitenkin aika isolle osalle kaikista siitä koko käyttäjäryhmästä. Ja sitten toisaalta korjaaminen on aika helppoa, jos se on pelkästään sitä teknisten yksityiskohtien huomioimista. No sitten ihan lopuksi lyhyesti vielä, tuossa äsken Tuomas kertokin hyvin, että mitä kaikkia menetelmiä on olemassa saavutettavuuden huomioimiseen, käytettävyyden parantamiseen. Ja tässäkin kannattaa ehkä ottaa sellainen mahdollisimman laaja paletti käyttöön, miten saavutettavuutta ja käytettävyyttä huomioidaan ja ottaa ne molemmat mukaan siihen kehitysprosessiin. Eli että ylipäänsä olisi huomioitu se, että näihin asioihin pitää kiinnittää huomiota, olisi jonkinlainen kartoitus tehty, että missä mennään, minkälaisia menetelmiä on käytössä, mitä jo tehdään, ja sitten olisi suunnitelma, että mitä sitten pitäisi tehdä, että saavutettavuus ja käytettävyys huomioidaan paremmin. Eli otettaisiin näitä käyttäjälähtöisiä menetelmiä mukaan, käyttäjätestausta, asiantuntija-arviointeja ja testausta siihen kehitysprosessiin, suunnitteluprosessiin, ja että suunnittelussa otetaan huomioon saavutettavuusvaatimukset, toteutuksessa otetaan huomioon saavutettavuusvaatimukset, ja että kaikilla on riittävästi tietoa koulutuksen kautta, on saatavilla tukea siihen, että jos saavutettavuusasioissa tai käytettävyyden suhteen tarvitsee tukea organisaatiosta muilta, niin sitten on olemassa sitä tukea tai sitten asiantuntijapalveluita käytettävissä. Ja sitten toisaalta myös automatiikkaa kannattaa käyttää, eli tällaisia automaattityökaluja on olemassa saavutettavuustestaukseen, saavutettavuuden seurantaan. Meilläkin Eficodessa just julkaistiin tällainen saavutettavuuden monitorointipalvelu, joka on tarkoitus helpottaa sitten tätä kokonaisuuden huomioimista. Eli mahdollisimman laajalla paletilla kannattaa lähteä näitä asioita lähestymään, kunhan vaan sitten muistaa sen ylipäänsä, että käytettävyys on myös tärkeä osa saavutettavuutta, ja käytettävyyttä ei kannata unohtaa, koska nämä kaksi asiaa liittyy toisiinsa, ja tavoitteena tietysti on se, että palvelu on sekä saavutettavuudeltaan hyvä, että käytettävyydeltään hyvä. Kiitoksia. Olisiko kysymyksiä sitten? Kiitos Timo.
erittäin mielenkiintoinen puheenvuoro ja heräsi vilkasta keskustelua chatissa, niin mäpä kaivan täältä. Ainakin yksi kysymys tuli tuossa jo. Ja vähän aikaisemmin liittyy ehkä tähän saavutettavuuden määrittelemiseen pikkasen uudella tavalla. Eli Kiia pohti, että mitä mieltä olet tällaisesta ajatuksesta, että saavutettavuus koostuisi käytettävyydestä ja sosiaalisesta inkluusiosta. Jos saavutettavuuden perusperiaatteena voidaan pitää sitä, että palvelu on käytettävissä ja sen sisältämä informaatio on saatavissa kaikille, niin eikös käytettävyyden tavoite helppokäyttöisyydestä ja sosiaalisen inkluusion tavoite kaikkien ihmisryhmien osallistamisesta yhdistyy juuri saavutettavuuteen? Joo, se on ihan hyvä ajatus ja nimenomaan oikeastaan niinhän se pitäisi mennäkin, että ne ei olisi kaksi erillistä asiaa, vaan sitten nimenomaan ajateltaisiin sitä sen kautta, että se olisi tavallaan käytettävyyttä kaikille ja ajateltaisiin myös laajasti erilaisia kykyjä ja erilaisia rajoitteita, kyvyltään erilaisia ihmisiä siinä vaiheessa, kun mietitään, että ainakin palvelun pitäisi toimia kaikille sillä lailla, että sitten kukaan ei jää paitsioon siinä palvelun käytössä tai että joku asia ei olisi ollenkaan mahdollista jollekin tietylle käyttäjälle. Ihan hyvä ajatus. Juuripa näin. Hyvä. Sitten on aika paljon keskustelua resursseista ja yleisistä pulmista, mihin törmätään, ja siihen että tilaajilla sitten saattaa kuitenkin siellä muut asiat sitten siellä deadlineien paineessa ajaa sitten ohi sieltä. Tämmöinen kysymys kiinnostava löytyisi täältä vielä, että olisi kiinnostavaa kuulla, Maria viestittää, että mitkä kaikki roolit voisi olla mukana saavutettavuuden ja käytettävyyden menetelmissä, monitoroinnissa ynnä muussa. Eli ei pelkästään suunnittelija tai koodari. Eli tuleeko mieleen, että ketkä kaikki pitää saada mukaan, että tulos on hyvä? Joo, erittäin hyvä kysymys ja tärkeää miettiä sitä siellä omassa organisaatiossa, koska toisaalta kyllähän sen pitäisi olla mukana ihan ylimpää johtoa myöden organisaation strategiassa, että saavutettavuus huomioidaan. Eli se täytyy huomioida ja sille annetaan riittävästi resursseja. Ja totta kai se käytännön työ, mitä sitten suunnittelijat ja koodarit tekee, niin sittenhän heillä nyt on aika paljon vaikutusvaltaa siihen, että lopputulos on saavutettava. Mutta sitten siinä täytyisi olla esimerkiksi tuoteomistajallahan on sitten kuitenkin loppujen lopuksi vastuu siitä, että kaikki asiat tulee huomioitua ja sitten, että on oikeat menetelmät käytettävissä. Että ainakin niin, että ei sitä voi pelkästään suunnittelijan ja koodarin vastuulle jättää, vaan se täytyy olla sitten laajemmin huomioitu myös. Ja ei pidä unohtaa sitten kaikkea ylläpitoa, kun tulee uusia ominaisuuksia, niin että ne kaikki on saavutettavia, sisällön tuotantoa. Ja ehkä sitten, jos palvelua ostetaan ulkopuolelta, osittain on ulkostettu, niin sitten se toimittajan vastuu siellä myös on hyvä muistaa. Juuri näin. Siitäpä todettiinkin, että pitkälti kaikki. Hei, viimeinen kysymys, niin pääsen sitten, mä hilpasen tuonne Braille-saliin takaisin, mutta Hannu kysyy, mistä löytyy lisätietoa Eficoden saavutettavuuden monitorointipalveluista? Varmaan oletan, että Eficoden verkkosivuille ohjataan, jos jollain teistä siellä suoraan on linkki antaa vaikka tuonne chattiin, niin saadaan sieltä tietoa eteenpäin. Joo. Sieltä löytyy lisää tietoa. Hyvä. Eli eficode.com ja teillä on aika kattavat verkkosivut. Mä olen siellä itsekin näitä oppaita, mitä on tänäänkin mainostettu. Niin sieltä itsellenikin käynyt tilaamassa. Kiitos tästä osiosta mun puolestani. Kiitos erityisesti nyt Timolle tästä tiivisimmästä puheenvuorosta. Kiitos Tuomakselle ja Ruutille